Ei mitään, jatketaan. Pieni välikohtaus tapahtui tossa, niin näillä mennään. No niin, kattokaa. Nyt on päheen näköinen tyyppi. Kelpaa lähteä mätkiin taikoja. Häntä se siinä huiskuaa. Mitäs täältä löytyy? Oh, siellä on joku arkku. Täältä löytyy niitä aarteita. Päästäks me tonne puolelle jotenkin? Sienet messi. Samanmerkkisiä sieniä koko ajan. Mä olen jotain muu. Ui! No siinä ei kauan olekaan tulessa. Avain löytyi sieltä. No onks tää nyt vielä parempi kuin tää mikä mulla nyt on? Vielä parempi. Kattokaa. Nyt on tehokkaan näköinen. Pääseeks tästä? Noo. Toisin mä ton osannut kyllä tiirikoirakin. Mitäs jättisiäkin sitä löytyy? Tomaatteja. Oho, mutta taikaa. Uusia taikoja me tarvitaan. Tää on jännä. Iron Forearmer of Jadskv. Saakeli viekä. Teemme kyllä sillä mitään tehdä, ettei sen puoleen. Tommosta paskaa. Täällä on joku nukkumapaikka. Siellä on joku. Täällä on jäbiskukkeleita, kuinka monta. Eikö tosta pääsee tonne alas. Saiskohan tästä loitettua sen niskan? Saa. Tää tulla. Kattokaa. Siistin näköistä. Siihen ei ole niinku mitään vastaan sanomista. Mäks se sinne? Oi. Hyvä örkin lihaa sieltä. Siinä on hyvä paikka. Mitä sä siellä hillut? Ai vittu. Kyynärpää. Olkapäästä läpi. Mitä sä sieltä tuut? Miten sä sinne pääsit? Oi, tää on niin ylivoimainen. Ei vitsi. Nyt oli semmonen ääni, että tää paikka on tutkittu. Joten aarteet tänne ja sassiin. Granaatti. Kiitos. Täällähän on vaikka mitä. Kaiken näköisiä timantteja. Timantit on ikuisia. Ei vittu. Leipä. Saisiko häntä heitettyä tuonne kylpyyn? Mene kylpy. Mene. Ei. Just tossa kohtaa joku saari. No. Ei se mitään. Ei kai täällä mitään. Tässä on tämmösiä luuhelistimiä. Brrrr. Mitä noin auttaa? Shhh. Susia tulee. Mikä? Etkö sä kettua tapas siellä? Pörkölähteitä. Mihin sä menit?
Mitä helvettiä sulle tapahtuu? Lähti lentää. Tapoitte sitä ketuhä? Tapan tän koko lauman sitten, perkele. Missä sä olet, kettu? Selvisitkö sä? Ei, näinkö mä sen? Onko se tossa? Ei. Ei. Rest in pieces. Kettu Repulainen. Mihin mä sut nyt vien? Mitä tää nyt tekee? Oi, että kattokaa nyt se mikä reppana. Se pitää nyt saada johonkin. Ei vittu. Mene sinne. Ai. Mut oikeesti käy vähän sääliks pikku kettupoika. No niin, mitäs näistä sitten tää taikurin kivi. Mitä siitä edes tapahtui? En edes lukenut mitä. No, kai sit jotain hyvät vähän. Täällä on joku salamesta kans. Onks siinä joku? Kuka sä olet? Onks sä elossa? Näköjään. Helvetin monen paatti yhdellä jätkällä. Saaks mä pöllis sun saama pöli? Kannattaa kysyä. Jos mä vaan sanon tän auki. 60 kultaa. Joo. Ei mitään, jatka vaan sitä hunting and fishingia. Onks täällä jotain kukkasia? On tässä kukkasia. Niillä varmaan voi jotain myrkkyjä valmistaa. Tai rohtoja. Kattokaa, siemenen kaloja. Mitä? Pystyks mä... Oho! Oi! Oi vittu! Mä haluun näitä kaloi. Mitä ne... Oh! ei oteta sit... Eiku catch. Ai, sain mä sieltä salmonia. Siellä... Hirvi. Jatketaan matkaa. Nyt saavutaan näköjään tänne kyläpahaseen. Mitäs täällä? Pääsisiköhän täällä nyt Pääsisikö täällä valmistelee nyt niitä myrkkyjä jossain? Kaikki puhuu samaan aikaan. Lohikäärmeet on sittenkin totta. Ensimmäistä lohikäärmet taistolla odotellessa. Hei, se on lasten leikkiä, kun pystyy tekemään näin. Haha, nyt se tuli. Puhutaan niitten puut purkana. Ei täällä mitään tapahdu. Täällä on lähti vähän käsistä nää liaskat. Hei, mit... Oi. Siitä nyt. Olka päälle vaan, ei toi mitään paina. Oi. Nääkään ei pyörinyt alas täältä. Tässä pitäis mun vetää tästä. Hei! Pallit tohon väliin. Ui! Ei mitään ei käynyt. Kuolematon ihminen. Ei ku pliskomies.
olikin hauskaa. Pistetään tää kuvakulma tässä vaiheessa. Tän näköinen kaifari tulee tänne kämpille. Sit se pöllii niitten marjat. Sielt nousi. Se on tosi leiväkin. Nyt on vihane. Nyt käy tällainen liskomies nyt saatana leivät vetää. Kaveri, joka tulee pölliin, kaikki tarjottivat leivät ja muut laamaneista. Take gift. A mitä mä nyt tolla tämä just pöllin tästä äsken kokonaisen leivä. Siinä on jotain homehtunutta juustoa. Ei houkuttele. Kanariita vois kuulostaa ihan hyvältä. Ai, kalja. Kyllä mä noinkin voin ottaa. Kaljaa ja kanarintaa. Eiköhän näillä. Miks mä vielä nukkuun niitten sängyllä? Joo, kyllä. Mä kokkaan tästä vähän Missä on? Eihän tää oo... Eiku oohan täällä. Ui, että on hyvän näköistä kaninkoippe. Mistä tää... Oi, kiitos. Joo. Tää näyttää ihan tosi niinku luotettavalta. Kyllä on. Tää saatana huppupäden lisko tulee. Ottaa teidän rahakin tuolta. Olisiko teillä vielä jotain muuta, mitä mä voin ottaa? Rautahaarniska. Sitä mä en tarvitse. Kattokaa, tää on lisää kaljaa. Nyt lähtee. Nyt ruvetaan vetää. Sitten vedetään vielä pullo viiniä vielä, niin kyllä se siitä. Ja toi kanan merinta tosta. Sit on hyvä lähteä taikuroittaa. Joo, tästä tulee joku tehtävä. Vois käydä ehkä tekemässä. Sitten ruvetaan myymään. Ah, niin kun mä sain tän hirveen meganuin ja... Säästetään se sitten, jos sitä tarttis. Joo, opiskellaan sen meidän uudet taijat, mitä tuli hankittua. Mikä mä nyt totinkin tän zombin taistelemaan omalle puolelle. Kokeilla sitä, että onko se ihan niinku ihan perisestä vai saako se jotain aikaiseksi. Pölitäis vielä täältäkin nää. Okei, nyt rahaa näköjään tarttee tässä. Toikin tuo, se huomaa mitään. Kaveri lupautuu esiin auttaa, että joo, mä autan, käy hakemassa esineen sieltä. Nyt pöllii satana rahat. Ei kukaan huomaa mitään, mä tietenkin otan tästä.
mitä mä tällaisella teen? Tykkää yhtään mitään. Tässä en mä nyt noita vittipölliä, että nyt on paha mieli. Mä ajattelin, että jos mä menen tästä nukkuun tota... Oh, sori, se on susenkin. Mä voin mennä nukkuun siihen. Kuuhan tuli, voin kattelee. Ootteks mitä? Mitä? Lähetäis kokeilee uusia taikoja. Oho! Upsista. En mä tiedä, että tätä kanaa saa tappaa. Nyt tulee kattokaa jäätä. Tum. Et mihin meidän pitäis mennä? Jos nyt mennään... Niinku tonne pytylle. Mihin se nainen nyt lähti, kenen piti opastaa tätä tietä? Siinäks sä oot? Mene nyt. Joo, mennään. Oi vittu, ei tästä tuu mitään. Jatketaan seuraavassa jaksossa.